Meillä on temppu, mitä me ei olla näytetty sulla meidän entisestä elämästä. Pojat, ootteko valmiit? Tai joko? Okei, nyt lähtee! No split! 1, 2, 3! Tämä ja tämä, pistäkää muistiin, mä oon tosi komeen näköinen. Mä nostan 100 kiloa penkistä ja sit mulla on... Tossa noin. Tässä on nimmari! Eikä mitään! Poistustaa hänen liikkeitä! Ninjapose! Mutta saatteko te... Almoa, mestari, almoa! Sensei, te ootte liian cool! Tiedän! Koska? Hyvä on! Minä annan teille tämän kerran nyt arvon. Tämä on viimeinen opetukseni. Kuunnelkaa tarkkaan. Kamerat pyörimään. Mikäli täällä semmoisia on. Nyt se tulee. Nyt se tulee. On odottanut tätä hetkeä. Viimeinen sensein opetus! Jos kukaan pudottaa lusikankaan, niin ninja voi yhtäkkiä flipata ja tappaa kaikki!